se kuvaa? Reima. Mä oon niin kuvauksellinen. Ei Reimassa ole enää mitään kuvattavaa. Mites toi ATV-homma nyt oikein toimii, kun mä en oikein tiedä siitä yhtään mitään? No se toimii sillä lailla, että me tässä filmataan materiaalia. Ja se tulee oikein hauskaa materiaalia, me esitetään se siellä ATV:llä. Niin. Sieltä sä voit sit, hei, Hannu, sä voit sit sieltä katsella niitä, mitä yöllä on tapahtunut. Niin, kaiken näköistä saamari siellä. No, seitsemän aikaa kato, tässä oli vahti, oli päällä. Mä olin aamuvahdissa ja Jaska oli iltavahdissa. Sun kotitulokin löytyy varmaan. Niin, ja sitten tietysti mitään ei kiristetä, mutta siihen saa ohjelmaan voi vaikuttaa jollakin semmoisella pienellä lahjalla, että saadaan kuvamateriaalia ostettua näitä nauhoja ja muuta, että se ei ole mikään pummaus. Jos et maksa, niin kuvat tulee. Täällä Koivialassa niin esimerkiksi meillä on ulkokamera, mitä voi kiertää. Sitä voi DTMF-komennolla kiertää, mutta tulevaisuudessa se olema niin, että se meneekin GSM-numerolla 0700 ja maksaa joka kiertäminen jotain. Näkyykö mulla tuolta? Mä asun Kivenlahdessa, niin näkyykö sinne? Näkyy varmasti. Minkälainen antenni? 59 milliä noin päin ja toinen 59 milliä näin päin. Toinen on syöty ja toinen tästä on tipoli. Tämä on tipoli. Sitten kun teet salmiakin, se kolmi on näin ja 59 ja tällaista sitten toisen siihen näin, niin sillä näkyy vielä paremmin. Sitten kompuutteri vaan. Ei kompuutteria tai voisi... Viritin ja telkkari. Tuollainen satelliittiviri. Vanha aikana, analoginen satelliittiviriti. Tuolla näistä talon roskaruumaan kautta, niin se on pistetty pinoon. Se poimii huono. Mutta se ei tuota, niin kun sä tökkäät siihen sen johdon kiinni, niin siinä käy hyvin äkkiä niin, että se menee pimeäksi. Koska sieltä se syöttää sieltä 14 volttia. Ei enää syötä mitään, kun mä oon ottanut sulakkeen pois. Jos ottaa tavallisen satelliittivirittimen. Niin. Ottaa semmoisen, mikä on niinku niin. Kauko-ohjaimella sä oot käännetty, niin sieltä se syöttää 14-18 volttia sinne, mutta sinne pitää laittaa tuota konkala erottaa se homma. Joo. Sehän on oikosuussa koko ajan se salmi. No dipoli ei oo. Se on siitä hyvä, jos tekee avodipolin, se ei oo. Mut sitten pitäis olla tuota, jos on pitkä, niin vielä täällä pitäis olla se vahvasti. Niin. Mut riippuu, monesko kerros on, että täytyykö vetää niin kuin talon katolle se antenni vai näkyykö se suoraan esimerkiksi ikkunasta. Jos on ylimpiä kerroksia, niin se näkyy ikkunasta ainakin ihan. Tuolla Espoon keskustassa näkyy ihan, mun pojalla näkyy hyvin, niin se on seitsemäs kerros, niin näkyy suoraan ikkunasta. Tässä on parvekelasit laitettu tai uusittu noita lämpölaseja tuota. Oho. Se on kello. Herätyskello. Halo. Jaska jo katseli, että tempastaanko valkoinen johto irti. Joo, mä kuulin siitä jo. Joo, no mä oon täällä. Palataan juttuun. Mitä? Tässä se erisen leirin pätkä ottaa sinne kohdalle. Enkä laita, ja sä et se vitosella täältä osta suoraan. Olis ollut viina. No, selvä. Ei oo varaa. Joo, moi. Ei tää mulle helpommin tuu kertaa kovarin kanssa. Ei mä levyllä tee mitään. Ei oikein tee vielä. Haase kävi kiljuttamassa. Niin, mä katsoisin, että sä hamulit jo johtoa. Joo. Ei ensimmäinen varoitus. Ei tästä tule mitään. Ei tukka. No niin. Ihan tasaisesti.